on siellä ruudussa? Siinä on vauvan rintakehä ja vatsanpeitteet on ehyet, että napaa nuora vaan sieltä alamahalta menee. Vatsalaukku näkyy selvästi. Vauva pystyy juomaan ja nielemään siellä, ettei pitäisi mitään suurempia tukouksia siellä olla. Sitten mennään vähän vielä alemmas, niin näkyy virtsalakko. Se on tuo tummalammikko. Siitä me päätellään, että ainakin toinen munuainen on oltava toiminnassa, kun sieltä rakoon. Ja katsotaanpa pysyy. Joo, siellä on molemmin puolin virtsarakkoa, tulee napaa, valtimoita, verisuonia. Meillä on ihan kaikki edellytykset kasvaa täällä kohdussa normaalisti. Sitten on polvet koukussa tuohon mahan päälle vetää, niin tää on vasen polvi, vasemman jalassa. Sitten on kantapää ja tässä on ihan suora nilkan kulma, ei mitään virheasentoa, kampura jalkaa ja sitten siellä on se oikea tuolla näkyy oikea jalka vieressä, ne on ihan vierekkäin siellä, niin kantapää ja varpaat samanlainen kulma myös siinä jalassa, nätille näyttää normaalille.